Nyt jutellaan siitä, miltä tuntui elää vähän tuollaisessa Hannan vanhassa lastentarhassa. Me jutellaan Nean kanssa, Emilian kanssa, Aatoksen kanssa ja Miskan kanssa. Kertokaapa, mitä erilaista siinä vanhassa lastentarhassa oli verrattuna tähän meidän nykyiseen päiväkotiin. Minkälaista, miten, millä lailla ne erosi toisista? En mä tiedä. Kertooko Aatos? Mitä erilaista olisi? No miettikääpä ensin niitä vaatteita. Oliko erilaiset vaatteet? Joo. Paitsi mulla ei, koska mä oon käyttänyt näitä vaatteita. No niin, no ei se haittaa, mutta mitä tytöillä olisi? No, vähän niinku haakuma. Niin. Ja essut oli tytöillä vähän. No silloin kun me istuttiin tuossa pöydän ääressä, niin mitä huomasit, kävitkö itse hakemassa? Oliko ne valmiina ne tarvikkeet? Valmiina. Ja niin. No oliko epäsiistiä vai siistiä? Epäsiistiä. Eikä varmaan, kun oli tosi siistiä, mutta onhan meillä siistiä. Eikä ollut. Mitä piti itse tehdä, mitä me teemme tänäkin päivänä päiväkodissa? Kun olet tehnyt työsi, niin mihin laitettiin? Kuppiin pantiin roskat, ei jätetty pitkin pöydä. Eikä laitettu roskiksi. Ei, mutta ne varmaan vietiin sitten, kun se toiminta oli loppu, niin ne vietiin sitten roskiksi. No mitäs eroa oli sitten, muistatko, kun sinä te pojat teitte, mitkä elämät te teitte? Vanhemmat. Onko teillä päiväkodissa semmoisia leikkilampaita tai eläimiä? Minkälaisia siellä nykyään on? Muovi. Muovisia eläimiä? Mitäs muuta? Mitäs luulet, onkohan ollut tuohon aikaan muovisia autoja? Ei. No minkälaisia autoja? Puisia. Aatos, onko sillä sinun ukilla ollut sellaisia vanhoja puuautoja? Vai peltiautoja? Sä kerroit tuolla äsken, kun tulit. Joitakin samantyyppisiä oli sellaisia puuautoja. No Lappajärvellä semmoinen joku, mihin pystyi laittaa pensselin niin kuin tuolla. Niin, samantyyppinen. Se oli ihan samaan muotoinen, mutta siitä se oli vain eri väri, niin kuin hupilion väri. Aivan totta, kyllä. Tuossa oli semmoisia vanhoja keinoja, miten ennen leikittiin. Ja esimerkiksi, miltä tytöistä tuntui tämä tilkkujen purkaminen? Se oli tosi hauska. Niin, se olisi tähän koko ajan olisi halunnut purkaa lisää. Niin, se kelatana oli tosi ärsyttävä, seinät muuttuivat. Niin, niitä on kuvia. Niin, erilainen materiaali oli hankalampi toisista ottaakin. Ja tätähän me voimme jatkaa myöhemminkin päiväkodissa. Ja rakennetaan erilaisia. Ja pojat voi rakentaa siellä sitten tämmöisiä, joita ei siellä ole. Osaisitko rakentaa nykyään tämmöisen keppikehikon? Ei. No, mutta se, no minä olen samaa mieltä. Kyllä. Ja katsokaapa tänne. Täällä on tämmöinen vanha leikkipiste. Tässä on lahjanuken huone. Nämä on todella vanhoja nuo tuolit. Ja siellä, mikäs tuolla takana on? Sohva. Ja toinen tuoli. Ja sitten tässä on lipasto. Lipasto tai piironki, peilipiironki. Ja mikä tässä on? Sänky. Siinä on tämmöinen sänky ja siellä on ihan tämmöiset hienot vannat. Ennen tehtiin kaikki käsi. Ja tästä on vielä takki puuttuu väliin. Se oli tämmöinen aluslakana. Nukellekin laitettiin tähän väliin sitten semmoinen takki. Ja tyyny. Ja tuolla on tuommoiset. Onkohan nuo muuten muovia nuo astiat? Ei. No mitä ne on? Nuo posliinia. Aivan oikein, nuo posliinia. Ja sinne on tehty taikinasta, tuommoisesta taikataikinasta, tuommoisia leivonnaisia. Mitä me tehtiin? No me teimme päiväkodissa tuohon tuommoisia leivonnaisia. Ja tuolla pöydällä on, rakennettiin vielä käsin tuommoisia pieniä kukka-asetelmia. Aivan todella pientä työtä. Tytöt ja pojat osallistuvat kaikkeen tekemiseen. Näitä kädentöitä tehtiin paljon ja yhdessä rakennettiin leikkipisteitä. Kun katsot tänne päin, niin täällä on vanhoja kirjoja.
No, täällä oli tuota Pekka Töpöläisestä puhuttiin. Täällä on Pikku Pekka Metsolassa. Hienoja vanhoja kuvia. Onkohan teistä kukaan istunut tämmöisessä keinolaudassa? On. Missä? Mäkillä on tuommoinen. On, ja varmasti nykyaikana tänä päivänä on puistoissakin, mutta ne on vähän modernimpia. Ennen saatettiin laittaa vaan lankku tai halko joku kannon päähän ja siinä sitten keinuttiin ees kahtaille ylös ja alas. Meillä mökillä on niin kuin tuommoinen lankkyyttö, koska meillä mökillä on semmoista niin oikein semmoista, kun meillä on tuommoinen puu. Niin, sitä voi käyttää, sitä luonnonmateriaalia hyväksi. Täällä on tämmöisiä vanhoja piirustuksia. Monessa saduissa oli näitä eläimiä kuin karhu ja susi ja orava suomalaisissa saduissa ja kettu, niin ne oli hyvin tyypillisiä satuhahmoja. Ne ovat varmasti tämänkin. Mutta tosi keskeistä oli myös niissä lasten tarhoissa juuri se koti. Eli tuossa me leikimme sitä kotia ja rakensimme sitä kotipiiriä. Ja täällähän oli justin tämmöisiä tytön touluja, mitä tehtiin. Mitäs tässä tapahtuu? Se leikkii tämmöisillä nukella. Nukella ja pesee niitä. Täällä on tämmöinen puusaavi. Onko teillä semmoinen puusaavi, jos te käytte kylpymässä kotona? Ei. Mut mun mökillä on semmoinen saavi, missä mä voin käydä, mutta mä en enää mahdollisuus. Niin juuri. Aivan totta. Ja tässä kysyy joku, että mitä tässä tapahtuu. Mitä tässä tapahtuu? Osaatko? No niin, onkin tuollaisella luutaharjalla. Täällä oli myös sitten näitä Fröbelin palikoita, jotta miltä tämä tuntui. Teillä oli aivan upea leikki. Se oli kyllä hieno. Se oli hauskaa. No mitäs eroa siihen tähän päivään, jos ajatellaan sitä nukkekotia? Niin minkälaisia nukkekoteja nykyään? Semmoisia niinku oikein näköisiä. No oikein isoja. Isoja ja materiaali on erilaista. Koska ne on... No tosiaan sitten on siitä muovista tehtyjä. Tuohon aikaan pyrittiin tekemään ja Hannan lasten kanssa pyrittiin tekemään kaikki tämmöistä luonnon materiaalista ja käsiä. Täällä oli onko teillä kotona silitetty vaatteita? On. Onko siellä tämmöinen silitys? Ei. No minkälainen silitys? Iso. Niin, ja sähköllä toimii. Tämä on nukevaatteiden silitysrauta, mutta siellä oikeassa kodissakin siihen aikaan oli tuolla silitysrauta. Ja nämä puu menettiin puuhellällä. Ja sitten kun se kuumi, niin sitten voi silittää. Ei ollut sähköä. Täällä on sitten vanhoja kuvia vielä siitä Hannan lastentarhasta sieltä Ainolan puistosta, alaköökistä. Mitä tässä tapahtuu? Kerro omin sanoin. Leipoo vaat. Kyllä. Minkälaiset vaatteet näillä lapsilla oli? Samanlaiset, kuin meillä oli. Äsken totta. Lapsilla oli esiliinat ja mitä oli päässä? Samanlaiset hattu. Ne ei ole hattuja, vaan ne on huiveja. Sitten on tämmöiset huivit. Ja on siellä yksi poikakin. Katsoppa tuolla päässä. Onkohan se Matti poika vaiko Pekka tuolla? Se näyttää tytöltä. No eikä näytä. Ihan näyttää pojalta. Ja ison pöydän ääressä leivottiin. Tuolla on kalassa. Anteeksi? Tässä ei olla kalassa. Kukaan kertoo, mitä tässä tehdään. Kun olet katsonut, niin voit sitten kertoa. Tiedän, mutta mä en muista. Mitä siellä? Mä en oikein kunnolla näe. Minä käytän vielä kerran tänne mustavalkoinen vanha kuva. Onko se vene? Siellä on ainakin... Siinä ei ole vene, mutta joki siinä on.
Siinä on Oulujoki. Ja arvatkaas, mikä täällä takana näkyy. Siellä näkyy semmoinen meidän Oulun kaupungin, kaupungin osa kuin Tuira. Täällä toisella puolella rantaa. Siellä, missä teidän päiväkoti on. Tässä lapset pyykäävät joen rannassa nuken vaatteita. Ootko sinä pestyt kotona nuken vaatteita? Mulla on nukke. No miten on? Ootko pestyt niitä nukkeen vaatteita? Oletko pestyt niitä käsin vaan ihan pyykinpesukoneessa? Käsin. Me ei olla pesty, mutta nukke on itse päässyt. Pesuun. No se on hyvä, mutta ei kuitenkaan ole pesty siellä altaassa. Joo. Anna ottaisi kylpyammeeseen. Ei tai vaan. Joskus. Täällä lapset, täällä on tämmöinen iso saavi. Ja sitten siellä saavissa on semmoinen pyykkilauta. Ja se oli semmoinen entisvanhainen pyykinpesukone. Semmoinen lauta, johon hangattiin sitä vaatetta ja sitten liotettiin veessä ja huuheltiin. Niitä oikeitakin aikuisten vaatteitakin pestiin sillä tavalla. No mitäs tässä tapahtuu? Onko tämä tätä päivää vai sitä vanhaa aikaa? Tätä päivää. Mistäs niin päättelet, että se on tätä päivää? Koska niillä on lippalakit. No mä luulen, että ennenkin oli saattu olla lippalakkeja, tai sitten oli lierilakki tai latsa. Niillä on eri. Neera. Sen takia, koska ne ei ole mustavalkoinen se kuva. Kyllä, totta. Ennen tälläkään ei ollut tollekaan varmaan värikuvia kovinkaan, mutta tässä on oikeasti selkeä väri. Tämä on värivalokuva. Tätä on vielä oikein tulostettu kuva. Ja sitten kun katson niitä lasten vaatteita. Niin, aika erilaisia. On tämmöisiä moderneja tämän päivän vaatteita. Ja sitten on tuommoinen, kattokapa minkälainen pyykkinaru siellä. Sellainen sininen muovinaru, että tuskinpa siihen aikaan tuommoista sinistä pyykkinarua muovista löytyy. Ei löydy. Ja kysyn vielä teiltä sen tärkeän jutun, että miten sitä voisitte auttaa kotona äitiä ja isää? Jokainen keksii jotakin. No, minä Vilma ainakin työnnetään niin kuin tiskikoneet ja siirtää omat huoneet. Tosi hienoa. Entäs meillä keksikö? Miten voi kotona? Varmasti te autatte. No ihan varma siitä. No, siivoo oma huoneet. Mitä yhteistä voi kotona tehdä? Yhdessä. Miska? Mä siivoon oman huoneen. Niin. Entäs Aatos? Minä imuroi Anna ei osaa. Tai ainakin yrittää, mutta ei se ei halua. No niin, Anna on vähän pienempi sinun pikkusisko. Yhdessä voi siivota, mutta voi siivota niitä muitakin kohdalla pyykkiä pölyjä. Ja sitten joskus voi jopa opetella semmoisen, että petät oman vuoteesi. Ja sitten kun äiti on pyörittänyt siellä pyykinpesukoneessa ne vaatteet, niin sekin on ihan mukava, kun laittaa vaikka niitä kuivumaan. Oletteko laittanut vaatteita kuivumaan? Joo. Entäs kattanut pöydän? Joo, Anna kattaa aina. Anna kattaa teillä apulaisena pöydän. Tosi hieno päivä oli ja mielenkiintoinen. Tästä me voimme jatkaa. Näin. Me olemme tänään toimineet, näin me olemme kokeneet ja näin me olemme oppineet.